käsittelemään asiaa, että mitä sen rokottajan tulee osata. Äänessä on jälleen Ulpu Elonsalo, asiantuntijalääkäri THL:ltä rokotusohjelmayksiköstä. Mitä niihin rokottajan taitoihin kuuluu? No, ensisijaisesti tietysti on se ohjaaminen ja vastaanottotilanteen hallinta. Eli pitää osata tarjota tietoja ja ohjeita ottaen huomioon se asiakkaan kyky tai iänmukainen kyky ottaa vastaan tietoa. Pitää osata ohjata ja omata tämmöiset monipuoliset ohjaustaidot. Pitää osata ohjata oikeanlaisia tietolähteitä ja ohjata luotettavan tiedon lähteille. Täytyy osata kertoa yksittäisen rokotteen sekä rokotusohjelman hyödyistä niin yksilö- että väestö- ja yhteiskunnan tasolla. Pitää myös osata kertoa rokotusten mahdollisista haittavaikutuksista. Rokottajan täytyy tarvittaessa pystyä selventämään, mitkä ovat rokottamatta jättämisen vaikutukset niin yksilön tai hänen läheistensä kuin koko yhteiskunnan kannalta. Rokottajan täytyy muistaa aina ennen rokotteen antamista tarkistaa, että onko se rokote ja se rokottamisen ajankohta sopiva suhteessa siihen asiakkaan senhetkiseen terveydentilaan tai mahdollisiin perussairauksiin. Ja rokottajan täytyy myös tuntea ne tilanteet, jotka eivät estä rokottamista. Rokottajan taitoihin kuuluu tukea sitä asiakkaan tietoon perustuvaa päätöksentekoa. Ja sitten kannattaa muistaa se, että se ohjaus- ja neuvontatilanne voi olla myös ihan joku muu kuin se rokotustilanne. Näin esimerkiksi vaikka kausi-influenssarokotteesta voi puhua terveystarkastuksen yhteydessä, vaikkapa diabetikon vuosikontrollissa ja monissa muissa tilanteissa. Rokottamisen voi aina ottaa esille. Niinpä sillä rokottajalla täytyy olla tämmöiset perustiedot rokotuksen ehkäistävistä taudeista ja niiden aiheuttajista. Ihan yhtä lailla se tarttuvuus, vakavuus, jälkitaudit, komplikaatiot, kuolemariskit, mahdolliset pysyvät haitat, mitä niihin tauteihin liittyy. Ja sitten pitäisi olla tämmöiset perustiedot aina siitä kansallisesta rokotusohjelmasta ja siihen kuuluvista rokotuksista, vaikka sitten ihan siinä omassa toimipisteessä ei toteutettaisi sitä rokotusohjelmaa, koska useimmiten oman toimipisteen rokotuksia joutuu suhteuttamaan siihen kansalliseen ohjelmaan, jos ajatellaan vaikka matkalle lähtevän rokotuksia. Sitten pitää ymmärtää vielä itsekin ne perusasiat siitä rokotuskattavuuden merkityksestä ihan sen tartuntatautien torjunnassa. Kun rokottaja omaa hyvät tiedot ja taidot, niin hänen on helpompi ohjata ja neuvoa. Jos siihen omaan rokotustoimintaan ei kuulu niitä kansallisen rokotusohjelman rokotuksia, niin täytyy kuitenkin tietää, että mitä ja kenelle siihen kansallisen rokotusohjelman mukaisesti, että mitä kellekin tarjotaan maksutta. Ja milloin taas sitten hoitavan tahon tulisi huolehtia niistä rokotuksista. Tai milloin se rokotus on esimerkiksi työnantajan vastuulla. Tai milloin se rokotettava itse maksaa sen rokotuksen. Rokottajan taitoihin kuuluu tietää myös rokotteiden koostumusten perusasiat. Nämä asiat ei yleensä ole kansalaiselle yhtään selviä. Se on terveydenhuollon ammattilaisen velvollisuus antaa sitä oikeanlaista tietoa niistä. Eli siellä rokotteissahan on aina nämä antigeenit, eli rokotteiden niin sanotut vaikuttavat aineet, jotka sitten aktivoi ja herättää sen puolustusjärjestelmän tunnistamaan ja vastustamaan niitä taudinaiheuttajia. Ja nämä antigeenit voi olla erilaisissa muodoissa. Ne voi olla joko eläviä heikennettyjä taudinaiheuttajia, ne voi olla tämmöisiä kokonaisia tapettuja taudinaiheuttajia, tai sitten niiden pieniä palasia tai rakenteen osasia. Tai sitten se antigeeni voi olla tämmöinen toksoidi, joka on niin sanotusti taudinaiheuttajan tuottaman toksiinin myrkyttämäksi tehty muoto. Ja kun se rokotteiden koostumus ei ole maallikolle itsestään selvää, niin on rokotteen tehtävänä sitten selventää, mitä siellä muuta on kuin ne vaikuttavat aineet, mikäli ne herättää kysymyksiä. Ja apuaineet on aina välttämättömiä rokotteiden sopivan koostumuksen, joko hyvän tehon tai helpon käytön ja pitkän säilyvyyden takaamiseksi. Tärkein apuaineista on vesi, johon rokotteiden muut aineosat on liuotettu silloin, kun puhutaan nestemäisistä rokotteista. Muita apuaineita on tehosteaineet eli adjuvantit. Sitten siellä voi olla joskus harvoin säilytysainetta, emulgaattoreita, stabilointiaineita ja pH-indikaattoreita. Sen lisäksi rokotteissa voi olla tämmöisiä erittäin pieniä pitoisuuksia erilaisista ainesosista, joita on käytetty tuotantoprosessin aikana. Niin sanotut jäämät, niin niiden määrä on erittäin pieni laimentumisen ja puhdistusvaiheiden jälkeen. Puhutaan yleensä nanogrammoista. Ja auttavia lukuja näiden havainnollistamiseen ehkä tarvitaan joskus, sillä nämä apuaineet yleensä on tämmöisissä milligrammamäärissä ja jäämät taas silloin puhutaan mikro- tai nanogrammoista tai sen alle.
Ja valmisteyhteenvedossa on mainittu useimmiten vain aineet, ei tietenkään niitä määriä. Ja erityisesti aiemmin apuainekohdissa on saatettu luetella aineita, joita rokoteannoksessa on vain jääminä. Ja niillä jäämillä yleensä ei ole merkitystä. Se koostumuksen tunteminen auttaa siinä rokotuspäätöksen tekemisessä. Sillä valmisteyhteenvedossa vasta-aiheeksi saatetaan mainita yliherkkyys jollekin rokotetuotannossa käytetylle aineelle. Vaikka sitten siinä valmiissa yhdessä rokoteannoksessa niistä voi olla jäljellä vain häviävän pieniä määriä, jotka ei aina edes ole mitattavissa. Yksilöllistä rokotuspäätöstä tehtäessä on suhteutettava vakavan reaktion riskihyötyihin nähden ja esimerkiksi se, milloin on tarvetta nostaa rokotusturvallisuustasoa, jos ihmisellä esimerkiksi olisi jonkinlainen allergia valmiiksi rokotteen jollekin ainesosaselle. Mutta niin kuin sanoin, niin jäämistä ei yleensä ole haittaa esimerkiksi kyseiselle aineelle allergiselle henkilölle. Niin määrä on niin pieni. No, rokotteen taitoihin kuuluu siis se tietysti, että pitää olla perehtynyt rokotteiden käyttöaiheisiin, annostelun ja antotapoihin, vasta-aiheisiin ja käyttöön liittyviin varotoimiin. Tietysti myös niihin mahdollisiin haittavaikutuksiin ja niiden hoitoon. Sitten kannattaa ottaa huomioon se, että THL:n rokottaminen sivuineen ja matkailijan terveysoppaan suositukset ja ohjeet voivat poiketa siitä valmisteyhteenvedossa mainitusta. Ja antaessa sitä rokotusta, josta on olemassa THL:n ohjeistus, niin noudata sitä. Tämä THL:n ohjeistus perustuu ennen myyntilupaa tehtyihin tutkimuksiin, rokotteen markkinoille tulon jälkeen tehtyihin tutkimuksiin, sitten laajamittaiseen asiantuntijatyöhön, kansainväliseen asiantuntijatyöhön ja moniin muihin sellaisiin tekijöihin, että niissä on todella harkkaan tarkittu ja mietitty niitä ohjeistuksien sisältöjä. Rokotteen taitoihin kuuluu kyllä myös tuntea sitten perusasiat rokotteiden säilyvyydestä. Eli keskeiset asiat itse rokotusvälineiden ja rokotteiden oikeaoppisesta kuljettamisesta, säilyttämisestä, niiden käsittelystä rokottamisen aikana ja hävittämisestä. Sitten pitää aina muistaa tarkistaa se viimeinen käyttöpäivä siitä rokotteesta. Pitää osata saattaa se rokote oikein käyttövalmiiksi ja muistaa sitten tarkistaa rokote harvinaisten tuotevirheiden varalta. Rokottajan taitoihin kuuluu myös osata tämmöiset rokottamisen muistisäännöt, jotka löydätte rokottaminen verkkosivustolta. Pitää osata myös joskus täydentää ne rokotussarjassa, jos on ollut joku tavanomaisesta poikkeava tilanne, joku rokotussarja on keskeytynyt, sitä ei ole aloitettu tai muuten, niin pitää osata sitten täydentää rokotussarjat. Lisäksi rokottajan täytyisi taitaa itse se rokotustekniikka ja osata rokottaa turvallisesti ja taitavasti. Kaiken lisäksi pitää vielä osata ohjata, jos on kyseessä sellainen tilanne, että rokotetaan lasta, niin pitää osata ohjata sitä vanhempaa myös siinä rokotustilanteessa, esimerkiksi siitä, että miten sitä lasta pidetään kiinni rokottamisen aikana. Mä muistutan, että rokottaminen sivustolta löytyy tämmöinen kokonainen käytännön ohjeetosio, jossa on rokottaminen askel askeleelta, ja sieltä löytyy nämä THL:n rokotustekniikka, videot ja kuvat. Ja katselin tuossa just vähän aikaa sitten pikkasen niitä YouTube-videoiden tilastoja, niin siellä taidettiin olla klikkailtu yli 4000 kertaa jotakin näitä meidän tekniikkavideoita auki, että kyllä niitä mitä ilmeisimmin siis kentällä myös hyödynnetään. No, rokottajan taidot sisältävät myös sen, että tuntee ja hallitsee ne keskeiset rokotusturvallisuusasiat. Tietää, milloin sitä rokotusta tulee siirtää, tietää, milloin tarvitaan jotain erityisiä varotoimia vaikkapa rokottamisen yhteydessä. Ja sitten on osattava tietysti erottaa se anafylaksia, eli vakava äkillinen reaktio muista rokottamisen yhteydessä ilmeisistä äkillisistä oireista. Tämmöisiä muita, joita voi helposti sekoittaa siihen anafylaksiaan, ovat pyörtyminen tai discolore-reaktio tai HHE-oireet tai ihan tavanomaiset paniikkioireet, pistämispelko. Kaikista näistä oireista on hyvää tekstiä ja kuvauksia siellä jälleen kerran siellä rokottaminen verkkosivulla hyödyt haitat -osiosta. Sieltä löytyy rokotteiden haittavaikutuksia oireittain -sivusto, missä on käsitelty tavanomaisimpia odotettavissa olevia oireita ja reaktioita rokottamisen yhteydessä ja sen jälkeen. Ja rokotteen on tietysti osattava se anafylaktisen reaktion ensihoito, vaikka se anafylaksia on äärettömän harvinainen rokotustilanteessa, siihen pitää aina varustautua. Ja aina ennen sitä rokottamista täytyy tarkistaa se, että on antamassa oikean annoksen oikeaa rokotetta ja oikealle henkilölle. Tässä joskus pieni aika sitten tuli sellainen konsultaatio, missä oltiin sattumoisin annettu BCG-rokotetta ja kuviteltu annettavaksi influenssarokotetta. Eli ei oltu luettu sitä putelin kylkeä siitä rokotteesta. Ja se on sellainen tapa, mikä pitää aina olla.
Eli aina katsoo, kun ottaa pakkauksen rokotetta, mitä se sisältää. Sisältääkö se juuri sitä, mitä sinun olisi sillä hetkellä juuri tarkoitus antaa. Ja aina on tarkistettava, että se rokotus on tarpeellinen, että estettä sen rokotteen antamiselle ei ole. Ja nämä rokotusohjelman kuuluvat rokotteet ja niiden kohderyhmät ja antoaikataulut määritetään sosiaali- ja terveysministeriön asetuksessa. Eli niiden rokotusten tarpeellisuus ja niiden rokotusaiheet ja rokotteiden antoaikataulut on tarkkaan harkittu ja määritetty asiantuntijatyönä. Sitten kun annetaan rokotusohjelman ulkopuolisia rokotteita, niin myös silloin pitää arvioida, että se rokote on tarpeellinen. Ei rokotuksia tule antaa vain niin sanotusti kuin apteekin hyllyltä kenelle tahansa, mitä tahansa pyytävälle. Joitakin semmoisia tärkeitä perussääntöjä ihan siihen rokotustilanteeseen. Ei koskaan anneta rokotetta, jonka viimeinen käyttöpäivä on ohitse. Eihän se tee siitä rokotteesta mitään myrkyllisiä, mutta se vaikuttaa siihen tehoon. Silloin ei voida enää taata, että siinä rokotteella olisi niin hyvä suojavaikutus kuin sellaisella rokotteella, jolla on käyttöpäivää vielä jäljellä. Ei tule antaa rokotetta, jos epäilee, että se on jäätynyt tai menettänyt jollain muulla tavalla tehonsa, eikä saisi antaa rokotetta, jonka ulkonäkö poikkeaa rokotteen pakkausselosteen kuvauksesta. Ei anneta rokotetta silloin, jos epäilee, että se rokotevalmiste on kontaminoitunut, eikä anneta rokotetta, jos se itse pakkaus tai rokotteen ne tarvikkeet, mitä siellä pakkauksessa on, niin ovat viottuneet. Ei kannata rokotetta, jos se sisältö ei vastaa sitä pakkausmerkintöjä. Kultaisia sääntöjä, jotka pitää muistaa rokotustilanteessa vielä tarkistaa. Mitä muuta siihen rokottajan mittaavaan osaamisrepertuaariin kuuluu? Pitää vielä kaiken lisäksi osata kirjata rokotukset oikein sinne potilaskertomukseen. Ja sitten ne rokotukset täytyy kirjata siihen rokotettavalle annettavaan terveyskorttiin tai lapsuusajan terveyskorttiin tai sitten sinne matkailijan terveyskorttiin. No kun on rokotettu, niin jotain voi aina perästä myös ilmetä. Rokottajan on siis tiedettävä rokotusten mahdolliset haittavaikutukset ja myös osattava kertoa niistä rokotetulle tai hänen vanhemmalle. Rokottajan on annettava ohjeita oireiden hoitamiseen ja opastettava, koska rokotetun tai hänen vanhempansa tulisi ottaa yhteyttä. Rokottajan on tiedettävä, milloin epäilystä tai todistusta haittavaikutuksesta on tehtävä ilmoitus ja osattava myös tehdä se ilmoitus. Ja sitten olisi hyvä tietää myös jotakin rokotusten haittavaikutusten korvaamiseen liittyvistä perusasioista. Ja jälleen kerran meillä on iso informaatiopaketti siellä rokottaminen verkkosivulla. Hyödyt haitat osiossa koskien näitä rokotteiden mahdollisia haittavaikutuksia. Myös ilmoittamisesta ja ilmoituskäytännöistä on tekstiä siellä. Ja myös tästä haittavaikutuksen korvaamisasioista ja niihin liittyvistä perusasioista. Suomessa valtaosa rokotuksista antavat terveydenhoitajat ja sairaanhoitajat, ja kyllä ne ajantasaiset tiedot ja taidot on hyvin tärkeitä, sillä tällä rokotteella on niin keskeinen asema siinä laadukkaan rokotustoiminnan ylläpitämisessä. Ja mistä sitten apua niihin pulmatilanteisiin? Me on nyt kovasti puhunut tässä esityksen aikana tästä rokottaminen sivustosta, eli THL:llä on tämmöinen kokonainen rokottaminen sivusto tehty terveydenhuollon ammattilaisen työn tueksi. Terveyden ja hyvinvoinnin laitoksella on myös infektiotautien sivusto, josta saa kätevää avutietoa. Ja samoin terveyden ja hyvinvoinnin laitoksella on näppinsä pelissä matkailijan terveysoppaan tuottamisen kanssa. Ja kun katsoo tätä rokottaminen sivustoa, kun sinne tulee, niin siellä on tämmöinen musta palkki, jossa kerrotaan, tai jossa on erilaisia osioita. Siellä on ihan tämä ajankohtaista osio, on käytännön ohjeita osio, eri ryhmien rokotukset osio, on rokotteet osio, on se hyödyt ja haitat osio, on kansallista rokotusohjelmaa koskeva osio ja sitten yhteystieto osio. Ja pitäisi ottaa ehkä semmoinen tapa, että aina ajoittain kävisi katsomassa tätä rokottaminen sivustoa, koska ajankohtaista palstalla pyörii erilaisia tilanteita ja ajankohtaisia tiedotteita rokottamisesta. Kun sivustoa rullaa alaspäin, niin sieltä tulee myös käteviä pikalinkkejä erilaisiin asioihin. Mutta mitä paremmin tunnette sen rokottaminen sivustoja, niin sitä paremmin siellä pystytte surffailemaan ja löytämään sitä tarvitsemaanne tietoa. Pulmatilanteessa rokottaja voi aina tietysti kysyä tarvittaessa apua kokeneelta kollegalta, tai jos teidän toimipisteessä on rokotusvastuuhoitaja, niin rokotusvastuuhoitajalta, rokottamisen ja rokotteisiin perehtyneeltä lääkäriltä, tai sitten toimipisteen rokotustoiminnasta vastaavalta lääkäriltä. Joskus tarvitaan tartuntatautien torjunnasta vastaavia ihmisiä vastaamaan teidän kysymyksiin. Ja sitten pitää muistaa, että tosiaan THL:llä on tämä matkailuterveysneuvonnan puhelin edelleen käytössä terveydenhuollon ammattilaisille
vaikka se kansallisen rokotusohjelman neuvontapuhelin on lopetettu. Tästä matkailuterveysneuvonnan puhelimesta saa apua myös rokotuksiin liittyen, eli matkailuun liittyviin rokotuksiin liittyen. Ja kyllä tämä sen verran tärkeä asia on tämä rokottaminen, että sen hanskaaminen hyvin on keskeinen osa sitä terveydenhoitajan ja sairaanhoitajan työtä nykypäivänä. Ja tuo pikalinkki tänne rokottaminen sivustolle kannattaa pistää talteen, tallentaa sinne selaimen yläosaan. Ja sitten mä muistutan, että tämmöinen yksi viidesosa ehkä siitä suunnittelusta sisällöstä puuttuu vielä, ja meillä on vähän tekemättä näitä sivujen välillisiä linkityksiä. Me päivitämme sivustoja aina resurssien mukaan, ja ruotsinkielinen sivusto on siis työn alle ja julkaistaan aika pian, miltei samassa mittalaajuudessa kuin tämänhetkinen suomenkielinen sivusto on olemassa. Ja nyt kun puhutaan tästä, että yksi viidesosa suunnittelusta sisällöstä puuttuu vielä, niin se oikeastaan koskee sitä pääsääntöisesti sitä hyödyt haitat -osiota. Eli meillähän nyt tällä hetkellä rokotteilla aikaan saatavia hyötyjä esitellään lähinnä niiden yksittäisten rokotteiden kohdalla, ja meiltä puuttuu semmoinen kokonainen osio näistä rokotusten hyödyistä. Monet tämän päivän esityksistä, niin monet sisällöt, tietosisällöt, niin tulevat jatkossa olemaan myös täällä rokottaminen verkkosivustolla. Eli jälleen ammattilaisten avuksi laitetaan esille sitten sellaista, mitä voi siinä käytännön työssä hyödyntää, kun keskustelee rokotteista tai rokottamisesta tai rokotuksilla estettävissä taudeista asiakkaansa kanssa. Näin. Siinä olisi tämän osion ensimmäinen esitys, ja olen taas, vaikka puhuin ihan rauhallisen tahtiin, niin taas hyvissä ajoin esitystä lopettamassa, mutta siitäkin suuremmalla syyllä niin otetaan kysymyksiä vastaan sekä sieltä kentältä että sitten täältä salista. Niinalla on siellä yksi kysymys kentältä tulleen. Joo, minulla on yksi kysymys. Tämä ei nyt vaan valitettavasti ihan tähän sun osaan liity, mutta toivottavasti täällä on joku, joka osaa auttaa. Kysymys oli, että kysyisin, joissakin ammattikorkeakouluissa on tähän koulutuskokonaisuuteen liittyen pidetty lisäksi erillisiä rokottamiseen liittyviä taitoajoja. Vieläkö niitä pidetään ja ovatko ne tarpeen? Meillä Anne tulee vastaamaan Metropolian ammattikorkeakoulusta. No niin, siis olen yliopettaja Anne Nikula Metropolian ammattikorkeakoulusta. Ja tosiaan niin meillä on ollut tässä pilottivaiheessa erilaisia käytänteitä, eli nyt kun me ollaan pilotoitu 8 ammattikorkeakoulussa tähän mennessä, niin on ollut erilaisia käytänteitä siinä, eli opettaja, paikallinen opettaja on voinut sitten päättää sen, että minkälaisen ratkaisun tekee. Eli meillä esimerkiksi täällä Metropolian ammattikorkeakoulussa me ollaan tehty niin, että meillä on ollut tämmöinen laboraatiopäivä siinä välissä, jolloin ollaan harjoiteltu näitä injektioiden tai rokotusten antamista, mutta sehän käytännössä on siis, harjoitellaan siis IM-injektio, subkutis ja sitten ID, ja sitten me ollaan harjoiteltu rokotusasentoja, miten lasta pidetään kiinni ja miten aikuinen siinä on, ja sitten ollaan esitelty rokotteita. Mutta sitten on olemassa myöskin on tehty toisenlaisia käytänteitä. Tämä on ollut ihan hyvä juttu juuri näissä piloteissa, että on saatu erilaisia kokemuksia. Eli jotkut koulut on pitäneet ihan kokonaan sen verkkokoulutuksena, ja se on myöskin onnistunut ihan hyvin. Nyt on tietysti tärkeää muistaa se, että rokottamisissa tietysti pitää myöskin siis osata siis se tekniikka. Ja tällä verkkokurssillahan sitä sellaisenaan ei opi. Mutta esimerkiksi meillä täällä Metropoliassa ne opiskelijat, jotka ovat täällä opintojaksolla, niin heillä on ollut jo niin kuin nämä injektion antamisen opetukset. Eli se tavallaan on hallussa. Sitten tietysti pitää aina muistaa nämä lasten rokottamiseen liittyvät haasteet, että lasten rokottaminen on aina eri asia kuin aikuisen rokottaminen, mitä siinä vaaditaan. Tämä lapsen anatomiaa ja sitä vuorovaikutusta vanhempien niin sitten sen lapsen kanssa. Eli en mä tiedä, oliko tämä riittävästi, voin vastata lisää tarvittaessa, mutta erilaisia käytänteitä on ollut eri kouluissa. Ilmeisesti eetterin päästä ei ole tullut lisää kysymyksiä. Olisiko täällä salissa jotain mietittävää tai pohdittavaa rokottajan ammattitaitoasioihin liittyen? Täällähän on tosi paljon myöskin opiskelijoita, eli joku voisi varmaan kysyä nyt sitten liittyen, että täällä on Diakin opiskelijoita ja Metropolian opiskelijoita.
Ja sitten täällä on ainakin Diakin opettaja Anu Karmanto, jolla on ollut toisenlainen toteutus taas kuin Metropoliassa. Haluatko kertoa teidän toteutuksesta? Niin, meillä on ollut tämä ihan puhtaana verkkokurssina, että meillä on ollut aikaisemmin injektionanto-opetukset, mutta sitten me ollaan ennen kuin opiskelijat ovat lähteneet harjoitteluun, niin me ollaan käyty semmoinen reflektiokeskustelu siitä rokottamisesta, missä on vaan sitten puhuttu näistä, miten pidetään yksi kiinni vaikka rokotustilanteessa lapsesta ja tämmöisistä ihan käytännön asioista. Mä uskoisin, että tämä kuuluu ilmeisesti sinne eetteriin suurin piirtein, eli tosiaan niin ammattikorkeakoulut on vaihteleva tyylisesti niin kuin opettaneet tätä jo aikaisemminkin tietysti, ja nyt niin kuin aina muistutetaan, että vaikka tämä on verkkokurssi, niin mikään ei estä sitä ammattikorkeakoulua siellä itsessänsä niin kuin sisällystämästä siihen sitä ihan käytännön opetusta ja ohjausta. Mä vielä näistä THL:n verkkosivuilla olevista tekniikkavideoista, että vaikka ne on jo siellä jonkun sortisesti lyöneet läpi, että niitä katsotaan, ja me tiedämme, että ihan siis käytännön kentällä työntekijät niitä katsovat, jotka tietoa tarvitsevat, sillä kyllä paljon tapahtuu sitä, että oma työkuva muuttuu, menee toiseen paikkaan työskentelemään, ja silloin ei ole esimerkiksi pitkään aikaan ollut itse tekemisissä rokottamisen kanssa, tai joutuu ensimmäistä kertaa tekemisiin rokottamisten kanssa, niin silloin tämä tekniikkavideo, niin kyllä niistä varmasti on hyötyä ja apua siihen itse siihen rokotustilanteen handlaamiseen. Mutta mikäänhän ei tietenkään petraa niin paljon kuin se, että itse käytännössä antaa niitä rokotteita ja opettelee sitä sillä tavalla. On tullut kentältä kysymys. Tällainen kysymys, että onko tämän päivän koulutusmateriaali jostakin tulostettavissa? Nyt mennään koko ajan tähän rokotteen ammattitaidon puolella tähän koulutusmateriaaliin puolelle, mutta siis kyseessähän on tietysti sellainen koulutuspaketti, joka on siis täällä Metropolian ammattikorkeakoulun ylläpitämällä MOODE-alustalla. Ja anteeksi Ulpo, mä ymmärsin. Tämä esitys. Kerrataan jälleen kerran siis. No niin, mennään taas uudestaan tähän kysymykseen. Kerrataan jälleen kerran tämä tärkeä tieto, että kaikki nämä koulutuspäivän esitykset videoidaan, taltioidaan, ja ne ovat siis myöhemmin katsottavissa THL:n verkkosivuilta, eli rokottaminen verkkosivustolta, käytännön ohjeet ja siellä oleva osio materiaalipankki, niin sinne tulee tämmöinen koulutuspäivän osio, tämänkin koulutuspäivän osio. Mä muistutan, että materiaalipankissa itse asiassa on rokottajan ja rokotustoiminnasta vastuussa olevien ihmisten niin kun ammatti- tai työskentelemisen tueksi niin kokonainen iso materiaaliosio, ja siellä materiaaliosiosta löytyy myös aikaisempien koulutuspäivien videotaltioinnit ja slideshare diaesitykset. Tämähän on myös niin, että paikallisesti olisi hyvä tehdä sitä koulutusta, eli jos joku on osallistunut joku koulutustilaisuuteen tai kuunnellut jonkun hyvän esityksen omasta mielestään, niin sitten kun se löytyy sieltä materiaalipankista, niin ihan tämmöistä paikallista koulutusta voi pitää niiden avulla. Eli SlideShareissa olevat diaesitykset ovat ihan käytettävissä terveydenhuollon ammattilaisten kouluttamiseen. Kaikki THL:n sivustolla oleva materiaali on aina käytettävissä, että siinä ei ole mitään esteitä. Oliko vielä jotain muita kysymyksiä itse rokottajan ammattitaitoon liittyen? No ehkä tästä esityksestä sitten, kun kysymyksiä tulee, niin ehkä esityksestä niin sai sellaisen kuvan, että miten laaja se rokotusosaaminen oikeastaan on. Ja oikeastaan kaikki nämä asiat, mitä mainittiin, no miltei kaikki nämä asiat, mitä mainittiin tästä ihan rokotteen ammattitaitosta, niin pätee kyllä kaikkiin niihin tilanteisiin, jossa on terveydenhuollon ammattilainen, joka esimerkiksi vaikka vastaa siitä rokotustoiminnasta tai määrää rokotteita. Että kyllä tätä ammattitaitoa niin kuin täytyy olla silloin, kun on vastuussa itse jonkunlaisen toiminnan järjestämisestä. Että samoja asioita pitää tietää yhtä lailla siellä kuin rokottajankin. Totta kai rokottajan niin kuin tässä ammattikuvassa on tärkeää nimenomaan se rokotustaito. Eli se rokotteen oikeanlainen antaminen oikealla tekniikalla. Tuntee ne valmisteet ja tietää, miten rokote pitäisi antaa. Että se niin kuin tavallaan siellä on omana erillisenä tänä rokottajan ammattiosaamisena, mutta muuten se tietotaito niin pitäisi olla kaikilla siellä rokotustoimintaan osallistuville ja varsinkin niille, jotka ovat vastuussa. Yhtä lailla lääkärit kuin vaikkapa rokotusvastuuhenkilöt ja näin poispäin. Niin se laaja ammattitaito on sitten sen laadukkaan työn tae. Ja se, että on ne ajantasaiset tiedot, että muistaa pitää yllä sitä omaa ammattitaitoa ja työnkuvansa vastaavaa ammattitaitoa nimenomaisesti.
Niin, ja tällä hetkellä hän, tai sitä palautetta on tullut paljon siitä, että, se, että pitää olla hyvät ohjaus- ja perustelutaidot, että niin paljon varmaan ehkä iltapäivä jossakin sessiossa tuleekin siitä, että kun kohtaan pitämisiä kriittisesti rokottamiseen suhtautuvia tai epäröivästi suhtautuvia, niin meillä pitää olla hyvät tiedot ja taidot sitten perustella myöskin, että ohjaamistaidot korostuu kyllä paljon. Tänä päivänä varsinkin, ja sen takia meillä tähän koulutuspäivän rakenteeseen on nyt tässä juuri ihan terveydenhuollon ammattilaisilta tulleiden toiveiden perusteella niin iltapäiväsessio on asetettu sitten tällaista terveydenhuollon ammattilaisen työn tueksi sopivaa asiaa.